Madness! Voi Berger, sentään kun oli helppo taas ja mä en vaan niinku... vitsi, mulla meni kauan taas näin. Ei tässä mitään muuta tarvinnut tehdä, kun sinähän se oli. Siinä se oli just siihen suuntaan, mihin oltiin menossa, niin siinä suuntaan oli just valkoinen laatta randomisti seinässä. Let's go security room. Turvallisuushuone. Oh, great. You're there. There should be a switch around in this room. Once you flip it, Aegis's main security systems will go down. Then it should be a straight shot to the core. And it should be... Turret manufacturing line. Oho. Ah, right, the turrets. It seems he's diverted all the power that was going to the death fizzlers into the turret production. Which, hang on, that's not so bad. Get back to the elevator room. Okay. Time to turn the tables on Aegis. Selvä. Nyt kun mä voin vaan kävellä tosta. All that's left is those turrets. Remember how we pumped up the old turrets? This is where they might get useful. Head to the manufacturing line. Okay, here's the plan. We've got to take the turret production line down. So, there's about three ways I know to do this. The first should be easy and works most of the time. So, go into the scanner area and take the turret out. Without the model, the turrets can't be built. Eikö mä... Niin mä tulin hissiin. Mä luulin, että mä tulin täältä näin. So that didn't work. Computer's got a template stored. Which leads us to solution number two. Use one of the old turrets to overwrite the template. I can reprogram it to not shoot you. And before you know, you got an army. Okay. Scratch that idea. Apparently there are no diversity vents here. Which means I can bring one in. I guess pumping up those turrets was a total waste of time. Siistiä. Idea. We gotta override the targeting system on these ones. Manually. There's a targeting control room. It's nearby. Just be ready to run. Siinä se kasaa taas. Siistiä. No niin siistiä ne näyttää, kun se kasaat on. Tää on suoraan otettu Portal 2:sta tää. See you on the other side. And just remember, the Nuremberg Olympics. Nuremberg Olympics. Onks mä siis joku juoksija? Ilmeisesti mä oon joku juoksija. Ei mut Olympics. Miks missään Olympikseissä pitäis pysyä tämmösen asian takana? Voi voi. Voi voi. Ei sinne pitää mennä. Mitä mun sit piti? Mä olin ihan varma, että mun piti pysyä niitä takana. Noi loppu noi maalitaulut. Oh, wait, kattokaa. Siinä on tommonen. Niin, et ne ei ammu noita. Mä pääsin jo näin pitkälle. siellä on portaali. Kun ne tiedä mihin mennään, portaali on aina ratkaisu. With model, it's what's causing the turret to shoot at humans. If you replace it with something else, they'll shoot that instead. Okei, ne tähtäilee muhun. Tai siis mun näköiseen juttuun, milloin on oranssia päällä. Otetaan tää tästä näin. Nää portaali. As always. Nyt ne ei enää ammu sitä. Koska mä otin sen pois. Mä otan ton. Oh my, you're clever. Now the turrets will target the server banks instead of you. If we wait a little bit, all the turrets in this part of the facility should be replaced. Allowing you to finally destroy Aegis. Why don't you test if the reprogramming worked? Stand in front of the model, one of two things will happen. The first, they won't shoot you. The second, it shouldn't come to that, just... Mun emmä kuolen. On se toinen. Oh well. Moi. Hyvä. Yes. That worked. Yep. I knew that would work. Totally knew it would work. The turrets are ours now. Now get back to the elevator. No on tosi hukassa noi koret verrattuna siihen, että kuinka niinku fiksuu niitten pitäs olla. Mä en pystynyt pistämään tota niinku Portal 2:ssa. Se olisi ollut fiksuu. Ei, me keksittiin nerokkaampi tapa. Selvä. Those turrets were automatically replaced by the system.
as it read that there was an update to the turret's targeting systems. Every update, they get replaced to make okay. sure the turrets are the most up-to-date they can be. And to prevent hacking. Eli niitten ei pitäisi tarkoittaa muhun. Ne on vielä tuolla ristin, ettei siitä vaan voi juosta. Se ei ole mahdollista. Okei. Okay. Okei. Okay. Sitten ollaan melkein perillä. Toivotaan, ettei tää mun laite mun kädessä räjähdä. Once we shut down Aegis, we should be able to use it to get you out of here. Unfortunately, there are no management rails in there, so you'll have to do it without me. Of course. I'll be watching from back here and help you if needed. Se on vielä vanhaa teknologiaa. Alright, Mel. Ja tässä on vieressä uutta teknologiaa. Miksi? Get ready for this. It won't give up without a fight. Welcome to my domain. Quarantined operations center. Preparing localized execution procedure. Well, it seems that he's booting up his security. Se on niin vanha. He doesn't seem to know about the turrets yet. He'll be in for quite a shock. Siellä on silmät, tommoset kamerat, jotka liikkuu. Se on niin vanha. Try the other side. Joo, okei. Okay. Okei. Okay. Oh, the water is electrified. Look at the damage that pumping up the water did. Almost a quarter of his servers are completely destroyed. Ai tänne se pumppas ne. Anyways, try to find a way to the back of the room. There's a turret dispenser over there. Ooh. Look up. There's a portal surface above the water pipe. You should be able to use that to cross over to the other side. Missä on portal surfa? Mulla meni taas ohi, että mihin mä oon nyt menossa? Missä on portal surfaseita mukamassa? Onpas muuten vanhoja. Tuolla jotain. Onhan siellä. Lol. No niin, hyvä vesi. Kiitos avusta, vesi. Voin aina luottaa sinuun, vesi. Hua, hua, hua. Dispensing turrets, executing grid. Deploying. Yes, it's working. The turrets are turning the servers. Grab that turret and destroy the rest of them. Turrets targeting parameters compromised. Searching for alternative defensive measures. You destroyed them all. I can unlock the other side now. Oliko siinä niinku kaikki serverit vai? Deploying archives turrets. That doesn't sound good. Crap! He got his hands on the old turrets. Those still have the old targeting parameters. Why did I pump those useless things up? Oi voi. Se on vieläpä ton omaa syytä. Voi kakka, koska te ite toi ne. Jotta me voidaan käyttää niitä. Joo, okei, okay. Jos sä haluat. Moi. Okei, okay. Sulla ei ole mitään sanottavaa, selvä. Mihin sitten? Okei, okay, mä ymmärsin tän tilan käyttötarkoituksen. Tää on johdatti minua vain harhaan vahingossa. Ei hätää, mä otan sut vaan mukaan. Mä tykkään susta kyllä. Sä oot ihana. Sorry. Mun ei ollut tarkoitus tehdä noin. Oh. Lethal oxygen concentration in T minus 6 minutes. Okay, Mel, this is it. You have just a few minutes before all the oxygen is gone. If you can't shut him down before he shuts you down, the entire facility will flood with the toxic goo that he's still pumping up. Joo. Selvä. Tää ei oo ihan kaikkein fiksuin tää robotti, musta tuntuu siltä. Koska eihän tässä nyt oo mitään järkeä, et sä tuhot kaiken. Joo, mut miten mä pääsen tonne? Portaali on aina ratkaisu, mut siellä ei ole portaalipintaa. Sitä on tosi turhauttavaa. Mä en nyt ymmärrä tätä. Mä en nyt taju tätä. Siinä on vielä yksi serveri. Sitten mun tyhmä. On niin tyhmä. Minä olen badis. The servers on this site blown up. There are a few more upstairs. Go destroy them too. Get upstairs. No niin, kiitos. Oi oi oi, puolitoista minuuttia aikaa. Ei, älä tuhoudu, älä tuhoudu, älä tuhoudu, älä tuhoudu. Fuck! Älä tuhoudu, älä tuhoudu. Pysy ihan rauhassa ja kunnossa. No, voitko nyt vaan tuhota ne?
in the room on the other side remain. You'll have to flick yourself in there. You will have to flick yourself in there. Oh. Concentration MT minus 30 seconds. Ouch. Jääks pystyy? Oh, mä kuolin. Hups. Minä olisin kuollut. Mel ei ollut kauhean fiksu. Mel olisi kuollut. Eihän tää tällä kertaa... Mä tajuan, että tässä on 4 kummallakin puolella. Ja mä tajuan, että mä pystyn myös tuhoamaan ne kaikki. Tällä kertaa noin. Hienoa edistystä, hienosti. Ja mä nyt osaan myös tähdätä näillä. Ne pitää pistää vähän tälle alas, alakenoon, niin sinne toimii hienosti. Oi, oi, ei hätää. Tää on ihan hallinnassa. Noin, sit mä otan sut sieltä. Heitän sut sinne. Ei hätää. Kaikki on täysin hallinnassa. Kaikki on täysin hallinnassa. Everything is under the great control. The greatest control. Joo, selvä. Flikataan. Toivotaan, että tää pysyy ehjänä, kun mä flikkaan itteni. Se pysyy ehjänä, aivan uskomatonta. Haha, jes, mä sain sillä tuhottu ton toisenkin. Joo, ei hätää, vaan tuhoat ne kaikki loput. Joo, vielä viimeinen. Eikö sä näe sitä? Yes. Yes. Automated server control failing. All non-vital systems terminating. Power redirecting to manual control. User input required. Voice control deactivating in 3, 2, 1. This is it. If you can get inside the mainframe and shut it down, we'll be home free. You can leave, and I can live forever. So, whenever you're ready, get in the mainframe and shut him down. Kui siisti. And stop the toxic goo from flooding the facility, you know. You should be able to fling yourself on top of him. There's a hatch on him you can open to manually shut it down from the inside. Fling yourself? Okay. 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 Fling, you said? Fling? Loputon kuilu alla. Ja minun pitäis vaan flingata. Joo, okei. Okei. Story shut down. Saavutus avattu. Siellä on vaan toimisto sisällä. Eikä. 2056. Se on se numero, millä me tultiin. Onks tän testilaitoksen numero vai? We should be able to contain it in test shaft Lima whiskey. Joo. Oh, wait. Miksi? Now, before Miksi? Shutting this thing down completely, remember that there was a third target it was trying to take out? Well, we're not three, unless you can tell me otherwise. Try to see what you can do. Type, ping, underscore, oh. Target, underscore, Joo, siistiä. Siistiä. Am I reading this right? Glados. Was this thing trying to destroy her? It was targeting GLaDOS? Mel, what have Oho. We done? GLaDOS killed every scientist in this facility before being destroyed by a tenacious test subject. This thing, Aegis. It yep. was trying to finish the job and flood the facility to destroy her. Mel, we might just have given GLaDOS a chance to get back in power. How could we have done that?
Why didn't I see it sooner? Well, if you want to get out of here, now is your best chance. You don't want to be around when she comes back online. You should shut down Aegis now. But miksi? Needs a passcode. It should be around here somewhere. Take a look around. Mut... Täällä olisi mahdollista, että... 2056. I've seen that number around a lot in this place. Strange. Niinpä. It's done. It's done. Aegis is in its final shutdown sequence. Ne olis voinu tuhota koko Kladosin. I can get you out of this facility. Olis voinu tuhota Kladosin täysin. Okay, Mel. The elevator is in lockdown until you put your portal device in the incinerator over there. Ettei voi viedä noita asioita pois. Mel, I just okay. Wanted to say something. Thank you. Thank you so much. Really, if it weren't for you, I would have drowned at the offices in the junkyard. I'm so sorry about lying to you in the beginning. It was a pretty bad Cave Johnson impression. Anyway, this thing should take you out of here, back to your normal life. Well, whatever you can call normal by this point. Mm-hmm. I don't know exactly what's out there, but it should be better than what's down here. So, just enjoy the rest of your life. Look, the elevator is here. See you later, Mel. Okei. Miten tää päättyy? Miten tää voi päättyä? Se ovi ei mennyt kiinni tai mitään. Mitä? Me ei voida päästä... Menisikö Klados päälle viime hetkellä? Siistiä. Siistiä, tosi siistin näköistä. Oi vitsi. Mielenkiintoista. Hetkinen, onks noi... Jos olis kattunut tarkemmin, olis kattunut, että onks noi Portal 2 läpivedettäviä mappeja. Tai niitä alkumetrejä, mitä siinä mennään. Ja sit me ei saa tätä ovea aukeeks, niin... Mä sain sen auki. Siistiä. Tulin ulos vieläpä siinä, siitä keskeltä. Menin alussa tän ohi. Siinä oli ihan pienet talot siinä yläpuolella. Oho. Näyttää tosi pieneltä. Ois tehnyt siitä nyt semmoisen kolossaalisen rakennelman. Okei, no siihen se päättyy. Mä olin vähän pettynyt kyllä tohon, ettei se ole semmoinen jäätävä rakennelma. Koska sisältäpäin se on ihan jäätävän kokoinen kompleksi. Mutta sitten se oli silti maan alla ilmeisesti se. Että vaikka me tultiin ne kuilut niin kuin ylös. Niiden kuilujen pääliosan piti olla maan tasossa. Mä oon nyt ihan sekaisin, että miten tää oikein rakennettu. Ja kuilujen päällä piti olla iso laitos. Musta tuntuu, että noi ei ole nyt viimitteen päälle oikein tehnyt tätä systeemiä. Mun näytti sieltä, että oli aika rauniossa se koko taustaosa. Hei, ihan mahtava peli, siis jesta sentään. Fanien tekemä, aivan täysin fanien tekemä. Ja oli kyllä, niinku säilytti kyllä aivan täysin Portal-fiiliksen, siis aivan täysin säilytti Portal-fiiliksen, siis aivan huikea suoritus. Siis jesta sentään. Ja parasta tässä oli se, että oli vähän niinku Portal 2, mut vaan käännetty ympäri. Ja tässä oli ensin sitä historiaa, ja sit kavuttiin ylös tekemään normitestejä. Ja tässä oli niinku, tässä oli tosi vaikeita testejä, niinku oikeesti. Siis noi
Vaati kyllä oikeasti ajattelua, että pääsin noin läpi. En kyllä yhtään muista, koska mä oon vetänyt ne portalin testin läpi, että nekin oli ihan haastavia silloin, kun mä eka kertaa tein niitä. Ja jotkut niistä vieläkin vaatii vähän ajatusta, että mä tajun, miten ne mennään läpi. Täytyy kyllä, ei voi muuta sanoa kuin hattuun nostaa, siis aivan älytön saavutus. Siis jos mulle ei kerrottaisi, että on fanien tekemä, niin ihan tasan mä uskoisin... Training facility reserve. Success. Redacted. Oh. Se herätti Shellin. Kyllä. Sitä tässä yritettiin sanoa. Ja sit alkaa Portal 2. Tämä tapahtui just ennen Portal 2. Aivan älytön saavutus. Siis oikeesti jos joku ei kertoisi mulle, ei olisi kertonut, että tämä ei ole Valven tekemä. Mä olisin uskonut ihan täysin, että tämä on Valven tekemä. Tämä on täysin kanon. Tämä on tarkoitettu osaksi tarinaa. Tosi hyvin mietitty ja tehty. Ihan oikeasti. Ainoa errori, mitä mä vähän mietin tässä, on alku. Alun ne kuilut. Koska me tiedetään Wikin mukaan, ja oikeastaan Portal 2 mukaan, me tiedetään, että ja näihin aikoihin, kun tää tuli tonne ekoihin kuiluihin, ja ehkä samana vuonna tai vuotta myöhemmin, niin kuilu 9 olisi ollut valmis. Eli se kuilu, missä mennään sitten Portal 2. Ainakin ne ensimmäiset, 1, 2 ja olisiko ollut 4 asti, niitä palloja on ollut valmiina. Mikä on kummallista, koska ne pallot ei ollut valmiina edes siellä ykköskuilussa vielä, mihin me mentiin. Niin tää oli vähän semmonen... Mut toisaalta vuosi on pitkä aika. Ehkä ne on vuoden lopulla tapahtunut sit se ysinä rakennus ja ne nauhoitukset siellä. Ja sit voi tietty olla, ettei ne ollut ihan täysin valmiin ne kaikki pallot siellä myöskään. Voi olla. Voi olla mahdollista. Niitä ei vissiin kauheasti käytetty edes loppujen lopuksi, niitä palloja siellä kuuluisi. Kiitos oikein paljon, että olitte seurana näissä läpipeluissa. Toivottavasti tykkäsitte tästä pelisarjasta. Pistäkää kommenttia, mitä mieltä olitte tästä pelisarjasta ja tästä pelistä. Me nähdään sitten taas satuneessa videon parissa satuneessa ajan kuluttua. Ja nyt se on sitten heippa hei! Tykkää, jos sä tykkäsit, paina sitä ylös nappia. Kiitos, että katsoit videon ja pysy kettusena, niin...